No niin. Oikein hyvää matkaa teille. Ja älkääkä pitääkö sitten mitään erityistä kiirettä. Kuule, jos minä kultaisin, niin kantelisin tätä raskasta reppua. Hei. Ai jaha. Tässä suvussa on siirrytty säästölinjalle näköjään jo eväittenkin suhteen. Mitä? Joko sä söit repullisen eväitä? Joo. Kato, eväät onkin meikäläisille aina ollut semmonen suuri intohimo. Ai, minä muistan kuinka äiti joka aamu kouluun mentäisi teki 3 eväät reppuun. Ja velipoika toi sitten iltapäivällä kouluun vielä uudet eväät, niin kuin kotimatkaa silmällä pitää. No sen saattaa uskoa. Mutta ei tullut mieleesi, että meikäläinenkin olisi ehkä hiukan halunnut haukata evästä. No se on ehkä pikkusen myöhäistä jo. Niin on, kun sä söit koko repun tyhjäksi. No ei sen tähden, vaan sen tähden, että kulta ollaan perillä jo. Astutaanpas peremmälle. Ai, Irukki varmaan yllättyy.